toimista siis tajuttu. No. Mä sitten sinne sinun, kun krähsit mun unnesvit krähsit tulee koko ajan. Yes! Yes, kun tässä vasta tuli, tässä tuli! Oh my god! Tässä tuli! Oh, siitä tuli, ai paska, oh my god! Molemmat voitti. Oh, Molemmat voitti. fuck this level! Oi, voi helvetti. Haluatko tulla Minecraftiin rauhoittumaan?